Mr. Kinguru, ei tässä mitään. Mitäs itselles kuuluu? Mä saan edes näyttäviä. Ehkä. Et Venu, moro moro, miten menee? Jopa saan taas samoja. Aika paljon. Käyvä kuuluu FIFAa pelaamassa, no niin. Itse yritän hunttaa tässä sniperi auki. No kohta ehkä saadaankin se auki. Taas tuli samaa. Ei se haittaa. Hyvä bonus tulee aina. Feilet. No. Sillä lailla. Siis ne on ihan onnettomia noin bonuspartsit. Sit noista samoista tulee ihan hyvät pisteet. Hei, me saatti uhi joku. Saatiks me oikeesti nää dualit, rangerit? Mä kyllä katsoin video, että nää olis ihan huono, mut ilmeisesti. Onks se vaan kallin kaart? Ei, me saatiin kallin kaart. No voi vittu. Ei saatu sitä asetta. Mä jo luulin, että me saatiin se ase, mut ei. Se on vaan kallin kaart. Haistaa, haistaa, no niin. Nyt me saadaan paljon samoja. Koko ajan saadaan samoja.
ei saa tässä jos sitä painetta. Mä saan tommosia mutteroja, millä saa avattu aseen. Tätä mennään me kyllä saadaan se sniperi meikäläistä. Mele weapon. Lähempänä rangereita. Laita musiikki ilman, että sun ääni kuuluu sen takia huono. Ei mun äänen pidäkään kuulu sinne striimiin. Ei toi tarkoitus ollut mikään löppinä striimi. Justa me saatiin noin. Just äskeisestä saatiin noin. Tai mitä? Wow! 720 vittu mutteria. Mä haluun mieluummin rahat takas. En oikeesti. Mitä mieltä? Pitäisikö mun sitten striimaa nyt tästä näin sitten vähän MVR? Kun ollaan nää pakit availtu vai? Laitetaanko striimi jäihin saman tien sen jälkeen? Kaikki samoja. Voitais me pelata vähäs. Just me saatiin toi snowfallikin. 7000 mutteria. Ei herranen aikana, että samojahan tulee koko ajan. Siis mä en oo oikeesti tätä peliä hirveesti pelannut, enkä avannut näitä laatikoita. Mä en ymmärrä, miten mä voin saada koko ajan samoja. Herranen aika. Vai onks tässä joku juttu, että pitää avaa jotain muita laatikoita, kun täällä on näitä Lion Strikea ja Arctic Wolfia. En ymmärrä. Ha? Ai näitä. Mä haluaisin tätä. Tätä avaa. Tää kuitenkin on joku extra juttu. Antaa paremmin kaikkea hyvää. Taas tuli noin. Noniin. Just saatiin noin. Mitä ihmettä? Mut eipä mua noin mutterit haittaa siinä mielessä. Niillä saa sit kuitenkin ostettua niitä aseita. Mut kyllä kohta itse en tajuu. Olisiko nää uusia? No. Mm-hmm.
Vois kokeilla ihan läpällä. Läpyskäl muutaman tämmösen wolfin. Eihän nekään tuu samoin tästä. Kokeillaan muutama wolfi ja sitten otetaan muutama semmonen toinen ja oliks se leijona paketti ne kaksi muuta ja sit voitais ottaa jotain muita. Mut täältä ainakin tulee uusi juttu. Vaikkei nyt ehkä mitä me haluttais, et siinä mielessä tää ei oo ihan hyvä. Otetaan muutama tämmönenkin vielä tästä. Otetaan vaan tää yks. Ja nyt mennään takas Koopriin. Samoja juttuja tulee nyt niinku koko ajan. Ainakin saadaan se sniperi auki, jos ei muuta. Äsken me saatiin Kallinghardi näistä rangereista ja nyt me saatiin se templemi. Kohta me saadaan tää auki ihan tälleen näin. Ne ei kuulema, siis ne ei vaikuttanut hirveän tehokkaalta aseelta, ainakaan kaukaa. Mitä mä oon kattonut. Tää on siellä sniperi, se hedu. Nice. Mehän saadaan tää ihan leikite. 700, 200. Nice. Me voidaan saada joku muukin ja se aukastuu samaan. Mikä tää juttu? Nauticus Collection complete. Okei. Okay. Mikä tää on? Onks tää joku ase? Melee weapon. Okei. Okay. Saatiin tämmönen melee weapon auki. Ihan nice. Ei kai siinä. Me saatiin taas karambittiin. Mä sain ton eilen ton karambitin kanssa. Ihan hyvin siitä saa bonuspartseja. 720. Muutama uusi ase ehkä saadaan auki tässä. Tästä tuli jokerinaam. Olisiko kolmas kerta? Ai.
kaikki oli uusi. No niin. Se on erittäin hyvä juttu se. Aikamoinen väri. Tästä puuttuu vaan tommonen. Mihin nää tuli? Avaruussukku. Veden alla. Oi oi, sieltä tuli kala ja se olisi erittäin hieno. Oi vitsi. Saatu nyt bonus partse. Joku 14 000. Paljon meillä oli kun me aloitettiin? Joku 1000. Ei ollutkaan. Kohti ne on ihan turhii taas. Nää bonus partse. Hoi, saatiin melee weaponi. Onko se tähän striimiin jo kolmas vai neljäs? Tämmönen melee weaponi saatiin. Gleaver. Mä en siis ite oikeesti käytä hirveesti melee weaponeja. Siinä mielessä vähän turhia. Ihan kiva, että niitäkin sit saa. Mut olis paljon kivempi saada joku kunnon niinku joku ase tuolta tietysti. Ja se karan pitti koko ajan pyörää, se pikeä. Me saadaan periaatteessa nää auki, jos me halutaan nää rangerit. Eiku mikä tää on? Kallinko? Eiku, tää, onks tää joku väri? Vyö juttu? Tämä sekoili. JetBlue Edge, moro moro, miten menee? Täällä 2900 God Pointsia. Joo, se on kaikki mennyt. Mitä minuuttia menny ja kohta käytetty kaikki. Good point, siit. Smackdown. Sekin meillä on jo. Yllätys. Just Saatu. I see we're serious today. Call him epic. Se antaa 3 epikkiä ja 2 on samoja vielä. Niin. Kaiken meillä. Something good here.
niinku pitkään aikaan tullut yhtään semmoista, että niinku kaikki ois niinku uusia. Ei oo paha asia. Kaikki oli väärin. Colors. Yksi meillä oli. Jää saadaan muutama laatikko. No niin. Sillä lailla. Sit päästään availemaan vähän aseita. Kaksi laitikkoa se on. Ja sitten viimeisen pariin. Mä en nyt niinku muista paljon meillä oli joku 1000 mailla, meillä tais olla tää vähän päälle 1000 noita. Mitä noin nyt onkaan noin mutterit tuolla yläkulmas, mut nyt meillä on niitä melkein 19 000. Mikähän? Ihan hyvä määrä. Sitten näitä on avaamaan. Ei tätä sniperia, mutta tämä sniperi. Eikä siihen nyt paljon edes tarvi käyttää. 100 mutteria, 275 mutteria, 775 mutteria. Yeah, boy! Saatiin tää kuulemma todella hyvä sniperi ja silleen tykätty sniperi. Mitä se nyt vähän aikaa ollut vaan, mutta kuitenkin. Saatiin se avattua ja laitetaan se tänne. Tänne näin kutoseen. Onko ne laatikolla eri värit kaikilla? Laitetaan täältä vaikka tämä erittäin mukava väri tosta, noin. Laitetaan vaikka tää erittäin ruma väri, mutta laitetaan se siihen. Ja sit laitetaan täältä. Meillä on täällä. Meillä on 4 meleveponia auki. Meillä on aika paljon. Laitetaankohan rämpitty, se on ihan hyvä. Siitä tehtiin tommonen klassi. Sit katsotaan mitä muita. Uusi ase tänne on tullut. Tää ei oo uusi mun mielestä. Eikä toi ei oo uusi. Tää oli se uusi. Nää oli ne uudet, ne on rangerit. Ja tää taitaa, onks tää uusi? Mä en oo ihan varma, musta tuntuu että se on uusi, joo. Musta tuntuu että tää on uusi. Sit onks pistooleissa tai uusi? Onkohan tää uusi? Tää voi olla uusi. Magnumin mä kyllä haluan. Auki. Siihen menee nyt muutama. Ei se mitään. Saatiin magnumi auki. Yeah boy!
Joo, vielä me saadaan ehkä yksi tai kaksi asetta. Vähän riippuu. Mitä? Mun Brody haluaa, että mä ostan nää Rangerit, niin näinpä tässä on, tässä on näin vähän näitä, niin otetaan nyt se auki siitä. Ei mennyt paljon niihinkään noit muttereet. Nyt on nekin. Tehdään Rangereille oma klassi. Laitetaan vaikka Magnumi siihen. Laitetaan vaikka toi. Ei meillä tää ihmeelliset vaikuta, mutta ole kuun. Siinä on nyt kolme uutta asetta, mitkä ollaan avattu. Sitten katsotaan, mä haluaisin avata. No PKM avataan nyt, kun siinä on vaan toi yksi enää jäljellä. Saatiin sekin auki siitä. Mitäs meillä on tähän jäljellä? Avataan tääkin nyt tästä. Nyt meillä on kaikki light machine. Täytyy testata jossain vaiheessa. Ei kyllä hirveän näytä niinku hyvältä niinku accuracy damage, sun muut kaikki on huonompia kuin mikään muu. Et en tiedä oliko vörtti, mutta onpa nyt sekin. Mitäs meillä ei sit on vielä auki? No tossa ei oo kyllä mitään auki. Tossa on 1/6. Näissä on kummaskin 3/6. Tässä on kai avataan se chupmasinka, niin sapmasinka ne. Avataan vaikka tää, eiku hetkona. Avataan tää ainakin nyt tästä näin. Tossa ei noit kalliit juttui. Tämiki King, moro, miten menee? No, nyt se on sekin avattu. Sitten mun pitää miettiä. Joo, ei tää ollu niin hyvä ase kyllä. Tää maksaa 3600, tässä on saman yhden melee-weponin. En mennä. Häh? Niin vaikuttaa. Kauan loma jäljellä, lomapäivä loppuu 1.5 tunnin päästä, eli loma on sen verran jäljellä. Vaikuttaa, mutta kai mä pistoli kuitenkaan näissä pelaa. Mun pitää miettiä, Avataan tää ainakin nyt tästä. Mäkin. No, se on avattu siitä. Tää on sapmasinka, niin... En mä tiedä, riittääks mä rahat kun noin. 3600, ei mä tälle riittää. Ei tehän taida riittää. Ei mulla viikonloppuna kuitenkaan duuni on, mut se ei oo enää lomapäivä. Ja 3 tonnia riittää hyvin. Oli? Just saadaan auki tää pistooli. Noniin! Elikkä.
Me ostettiin 13 000 gold pointsia. Ja me saatiin sitten avattua, mitä oliksi melkein 19 000 muttereita saatiin siinä availussa. Me saatiin avattua tää sniperi, me saatiin avattua rangerit, magnumi, sit saatiin avattua nää kaksi light machine loppuun. Ja sit saatiin nää rangerit, kuten sanoin äsken, sitten Mäkki ja Fängi. Ja sit saatiin nää molemmat pistoolit auki. Ja sillä lailla. Kiitos, että katsoit videon ja nähdään ensi videon parissa. Muista tilata kanavaa ja silleen, no niin. No niin, sit mennään striimin pariin. Tota. Mennään kokeilemaan tätä sniperi. Bada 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 bada. Sillä lailla. Mä en mitään prop-hunttia mennä pelaa. Mitä mieltä tulee, että kun musiikki pois kokonaan vai antaako se soida tossa? Onko se liian lujalla, onko se liian hiljaisella, mitä mieltä olette? Sanokaa, niin mä eikä duunailla ja sit sen mukaan. Ja biisi toiveita voi laitella chattiin. Sitten katsotaan, jos DJ laittelee musiikkeja soimaan. No niin, sitten mennään kokeilemaan. Mennään kokeilemaan tätä erittäin kaunista asetta. Mistä me saadaan eka tappo? Kuollaanko me vai saadaanko me eka tappo tästä? Kuoltiin eka, no vittu. Facecamme, laitetaanko facecamme? Sieltä eka tappo. Sieltä toinen tappo. Laitetaanko facecamme, mitä mieltä olette? Yks sanoo, että kyllä, mut tota, mä en tii. Pitäisikö laittaa? Tää ei oo kivaa, kun sä tuut tänne ja teet ihan trappattu. Ei tämmönen pelaaminen oo kivaa. Me ollaan ihan trappissa. Eka hitmarkki tällaisen. Joo. Tää on tosi kiva niinku lobby. Fiilia. Yleisö vaatii fiiliä. Ei. Mä feilasin, mä niin feilasin pahasti. Collateral. Ei vitsi. Miten voi päästä ottaa hitmarkin? Tää, kuten kaikki on sanonut, tää on erittäin hyvä sniperi. Itse tykkään. Mä oon nyt käyttänyt tätä puol peliä ja meitä on räpästä. Tää on vaan jättä tää niinku. Tää vaan nappailee. Sit mä tykkään
niinku oikeesti siis, kun tässä on niinku kuteja tässä. Aseet. Tai lippaissa siis. Ei vittu. Nyt kyllä on mun ite ihan vitu huonosti, mut... Joo, laitetaan toi facecami tossa, kun... Tota... Tämpelin päättyy. Mä feilasin, siinä olisi ollut eka klippi tällä, niinku eka peli ja eka klippi olisi ollut siinä. En tiedä, oliko siinä 4 jätkää itse asiassa. En oo ihan varma. Harmi kun en voi tsekkaakaan, koska tässä ei pystynyt tallentamaan, kun tää on 60 FPS. Niinku itse asiassa muuten mä en kyllä facecamia ehkä laitakaan, kun tässä on laatu nyt silleen vähän paremmin, niin sit voi äänet tulla epäsynkkiin kuvan kanssa. Nuttu Bugels. Kiitteet follest mun striimi. Veikkaan, ettei siinä ollut mitään ihmeellistä klippiä, mutta oli se aika hieno. Olisi siitä voinut saada siis aika hieno. Mutta se oli aika splitattu, ettei siinä. Silleen. No monta tappoa? 19 tappoa löytyy. Täällä on muuta, onks tää double XP:kin? Miten nää saa mutettua, herran aika? Onko se apinaksi? Onko se itse apinaksi täällä? Joo. Mitä vii? Sitten Niko. Mitä? Mitä jää? Ei sano. Ei mitään. Tässä pitää varmaan tuossa tuon 43 jää. Ja oli vielä 2 minuuttia 35 sekuntia. Jäikö mä feilasin äsken mun eka klippi täällä uudessa Niko? Tänne. Onko se hyvä se uusi Niko? Oh, ihan vitu hyvä. Just tässä striimissä avasin 13,000 cost pointsilla. Niin sen mä huomasin kyllä, mutta niin. Ai sä katsoi. Kyllä. Mikä missä se mä? No tästä tynnyreitä takana. Me just lähtisin noin kaikki ja lähdin tänne. Sain muutama munkin aseen auki. No, missä tuli paljon niitä muttereita. Niin tuli siis, kun se antoi koko ajan sanoa. Ää jumalauta, pojat. Siinä on sutti. Ja se on tommonen. Ja tähän pysytäs. Ei nousu. Aaaaah, osu. Se vihkaan tartaa opaskatussa on tämmönen mitä juttaa. Missä?
Fuck, mä failasin taas jonkun klipin. Ei, ne ei oikeesti... Ei jumala oo, joo. Ai mitä tuli vaan? Ei saa tätä tapettu. Ei hemmetin, mikä kämpi, mä nähin. Joo, tässä on hyvä paikka, kyllä. Mitä Mikko? Noniin. Jos tää oikeesti, jos mun voitetaan tää, noniin sitten mekin. Me myös saa häpitää nää roundi. Löytää kaikki. Me löysin sen kasin äsken, niin se vaan hyppäs saman tien, kun meikä näki. Vittu, miksi et ole oma voinut ampua tuolla? Varmaan me heti pääsee. Varmaan mä niinku vaan trappaan tää näet enemmän. Miks nää omat tuttu söi? Tää on oikeesti, siis tää on ihan tykki tää sniperi. Striimaat se vielä? Joo. No. Noni. Tätä niinku, kun mä otan first killin. Se osuu näihin kenenkään. Ei oo osunut kyllä. Onks täällä joku? Ei ne oli. Aa. Niin joo. Vedättekö täs niin puolella vai millä tavalla? Palataan porapliikkiä. Mikä hitmarkki? Ah. No ei pitää, mutta stunaattiin moti. Ja me ei saanut perskettä. En saa. Se vaan juosta rakos oli tämmönen pitu pallo saatan. Ui. Sitten tässä jos meikä se on midis panso. Se on kaks minun sun nimi on sun niin, niin, niin. Se kaveri, se toinen on tommonen iso tynnyre, et oikeesti on. Siis eikö oikeasti teillä on tämmönen vitun pallo? On tämmönen. No niin, kato. Sano se sit taas. Tää ei nuku vaan, tää kato ihan mitä on. No ei niillä on helikopteri. Täällä on heitä ollut tämmönen pahdalaatikko. Mene. Tää auttelee esim. Vittu se meni. Tuolla. Se meni bussiin. Ihan vitu oma meni. No vittu oma pommo. Ne multa saa tämmösen heitä blokkilla. Se vaan saa pelata. No vittu, blokkimaton, niin miten nyt paljon jäljellä? Ei minä enää. Helvetin yes. Helikopteri. Meis Pavlil. Meis Pavlil. Ihan meis Pavlil. Mä nähän jos. Mä oon nyt kuollut tolle helikopterille kohta. Ei jumalauta. Se on tässä, no yes. Niin. Yes. Nyt on jo kaksi enää. Toinen on vissi semmonen laatikko. No niin, joo, mä varmaan näin sen 17 kertaa. Oi, sieltä olis voinut vittu heittää. Vittu, nyt häiritsee. Tuu kattoo mitä tää tankki. Mä en sä halua. No, mitä? Mitä tän? Aa, sori väärin. Tätä maalattu, voi helvetti. Täällä on ku vihreä tipu täällä. Hemmetti, nyt tää alkoi antaa hitmarkkii. Hei! Mä kuulin jonkun tossa. Meillä on se. Mut yks vielä. Mitä? Come on. Fuck! Se on ollut kuulunut täällä meidän respa. Kuulit sieltä vihellystä ollakaan? Joo. Jos tuntuu, että tää on jossain meidän respawn. Oota, mä en tuun kuuntele. Se oli jossain tässä. Se on. Mitä?
Nice. Ois. Kerrasta poikki. Vai loppuks tää vaan peli? Mitä vittua? Kun me otais joku palmu. Ei kun me on varmaan joku kumijankka taas. Hää? Se vihellys kuuluu ihan oikein reistoon. Noin. Varmaan meillä on 3 tappaa, vaikka tää vansoppia varmaan. Mitä? 4 assistia. Niin. Hää? Varmaan tää voi loppua tasaan. Kuppi. There's play. Aha. Hää? Varmaan loppui. Mä en katso. Sä oot host. Beach Comber. Siis Beach varmaan Comber. Meit on joku 8 ja noit on 3. Tässä on mennyt nyt meillä joku vikaa. Pro pointti. Ei meikä saa superdropeaa. Kumpi kannattaa avata tää? Nyt on 3. No mikä näistä kannattaa avata? Aloitetaan sanoa. Hecklubis event superdrop. Mä jälkit vastaan saa mitään. Eikä just heitti 5 Sonin 3 vastaan. Eikä just heitti 5 Sonin 3 vastaan periaatteessa 5 Sonin. Joo joo, niin heitit ja heitit ja heitit. No mei kattoo. Onks todisteet? Siis eka ammuin 2, sit ammuin 2 ja sit 1. Suoraan spawnilt kaikki, mut kuitenkin. Ei enää kaikki ne sanoo. Mutta katsotaan, että tulee ihan vitu varma. Ei tarvi uskoa, mutta... Tulee downborn, eikö se vitu... Jos se tulee se kenttämaa, tulee se yksi vitu paska. Pakan. Käy sun kenttämaa. Siis se, missä on niitä vitun huoleja, missä ei voisi tippua, se vitu ihme kenttä. Ai niin, se lentokenttä tyylinen. Mm, just se kenttä. Semmosia ihan random hyppyreet keskellä mämmiä. No eikö, ne on semmosia reikä. Ihan varmaan tommo tulee tänne ryhmään huuta. Nyt se tulee. Hello! Nyt ei näe se me... Ainakin yhden ranin. Se 30 sniperin. Vittu jos tässä olisi se vitu... old school modi. Menee sinne päälle vaan. No niin. Tässä voi muuten olla. Ei oo, kun ei näistä sata juttua tuu silloin, se on reunassa. Tätä, siinä on se kusinkön. Mä oon tän ohjelman takana tulevan tarra irret, vittu, vitutta. Tää on ihan oikeastaan ihan jäätävä no, hyvä sniipu. Tuko hampaita vaikka pystyy. On kiva alkaa tuolta streamista kattoo kohokohtia saakaan. Vois meinaa tehdä semmosen tän pohdas hetki. Otetaan lähetys ja sit aletaan uudelleen ihan hetken päästä.